Mihin Exceliä oikeasti tarvitaan? Tässä kolme tärkeintä käyttökohdetta. Excel tekee paljon laskutoimituksia. Tässä meillä on paljon arvoja ja niistä lasketaan summat, keskiarvo ja hajonta. Ja jos muutan yhtä arvoa, kaikki laskutoimitukset tehdään silmän räpäyksessä uudestaan. Toinen käyttökohde on listat ja data, siis näiden käsittely. Me voidaan lajitella nimen iän mukaan myöskin tässä laskea ja käsitellä tätä sisältöä. Eli jos haluamme nousevasti tai laskevasti, se tehdään tällä tavalla. Kolmas käyttökohde on datan visualisointi. Ja tietenkin se on yhdistettynä tähän, eli jos haluamme iän mukaan lajitella, niin se näkyy myös kaaviossa. Tämän lisäksi on olemassa funktioita, ja ne ovat sellaisia laskutoimituksia, jotka olisivat käsin tehtynä hyvin vaivalloisia. Mutta tämän sarjan aikana tulemme keskittymään näihin kolmeen tärkeimpiin alueisiin.